Moikka! Oltais Nitsijärvellä Inarissa. Tänään tulin perille ja jätin just ton Nitsijärven veneenlaskupaikan taakse. Tän reissun määränpää olisi sellainen paikka kuin Rautujärvi. Se on tuolla Inarijärven perukoilla, aika lähellä Surnujokea. Matkaa tästä tulee sellainen joku 50-60 kilsaa kaarteluineen ja kiertelyineen. Heti ensimmäiselle illalle osui ihan todella hieno melontakeli. Täällä on aivan peilityyni. Valo on vielä sellainen pari tuntia jäljellä, niin pitää koittaa käyttää aika hyväksi ja saada tähän kilometrejä heti alle. Tervetuloa katsoa videoa. Taitaa pieni vuoto olla tuolla kanootissa. Siellä on jonkun verran vettä sisällä. Ei kyllä hyvä alku tämän puolesta. Aika helposti selvisi toi vuotokohta, että toi mun vanha paikkaus vähän repsottaa. Mä vähän kuivaan sen paperilla ja hion ja sit liimaan. Pitäisi olla kyllä ihan tehtävissä toi homma. Matkaa olisi päästy, mutta aika kova etelätuuli vähän kiusaa mua. Mun ei pitäisi ihan hirveän pitkälle etelään päästä, niin sit pääsee menee noit pohjoisen puoleisiin rantoja pitkin ja sit se tuuli ei haittaakaan enää. Vähän aikaa tässä pitäisi taistella tätä tuulta vastaan, niin sit helpottaa. Sitten olisi pahimmat vastatuuliosuudet pois alta ja päästään seuraavaksi. Meillä on aika monta kilsaa myötäpäivää ja kuten nytkin näkyy, niin tää kanot menee tonne suuntaan, mihin mä oon menossa, vaikka me teekään mitään.
Tosta pitäisi nyt vetästä yli. Tässä on varmaan joku 4-5 metriä sekunnissa, et ei se nyt ihan mahdoton ole. Iltaruuaksi olisikin sit pizzaa tänään. Pitää koittaa aika hitaasti paistella, ettei kärähdä pohja ilman, että noin täyttäät yhtään kypsyy. Todella hieno keli tuli tälle päivälle. Oli luvannut vähän tuollaista tuulista, mutta nyt kyllä näyttää aika mukavalta melontakeliltä. Tänään olisi sitten sellainen suunnitelma, että 20 kilometriä on sinne Rautujärvelle eli Kohdejärvelle, niin tavoitteena on päästä sinne tänään. Kello on jotain 11. Ei ihan hirveän aikaisin päästä lähteen, mutta 20 on kuitenkin kanootilla sellainen suhteellisen nopea matka kulkee. Olin tuollaisessa Navsu-Sulae-nimisessä saaressa yötä. Ja nyt lähdetään tämän saaren länsilaitaa tonne pohjoisen suuntaan menemään. Pari tuntia pitäisi saada tällaisessa poutakelissä meloa ja sitten sen jälkeen alkaa sataa säätiedotuksen mukaan. Pakkasin kamat silleen, että ne ei kastu, jos alkaa sataa. Siinä on jännän näköinen joku maja tai rakennus. Kyynelvuonoa just saavutaan tässä ja on kyllä niin upean näköistä maisemaa. Näkyy tää niinku
ajan jälki tässä luonnossa. Tuollaisia satoja vuosia vanhoja mäntyjä. Osa on kuollut kokonaan ja osa on sitten kuollut osaksi, sit osaksi on vielä elossa. Tää mun mielestä laittaa hyvin ajassa asioita perspektiiviin. Tää luonto. Pistin ongen veteen muutamaksi sekunniksi, niin heti tärppäs. Vähän tuntuu, että on hauki kyllä. Se otti niin rannasta nimittäin. Niin. Eikä oo ku taimen, kato. Alamittainen taimen. Sellainen. Reilusti alamittainen. Kyllähän se sade sieltä saapuu. Ollaan tässä aika kyynelvuonon päässä tällä hetkellä ja vielä olisi joku sellainen 4-5 kilsaa tonne ihan päätyy ja sit sieltä käännetään itään ja sit sellaisia pieniä lampia pitkin sinne Rautujärvelle. Ihana on 2 vaiheilla ollut, että pitäisikö jatkaa tästä kävellen vai kanootilla, mutta ajattelin nyt, että menen toistaiseksi kanootilla ja sitten jossain vaiheessa matkaa, jos alkaa tuntua siltä, että ei jaksa kantaa kanoottia ja tavaroita, niin sitten jätän kanootin johonkin ja kävelen sitten sieltä. Sitten oltaisikin tässä Inarijärven ja Kyynelijärven välisellä puro-osuudella. Pidän vähän tässä taukoa ja otan nopeasti jotain kylmää purtavaa tossa. En viitti alkaa tällä sateella nyt mitään ihmeellistä kokkaille tai edes kahvia keittää. Mä suunnittelin tätä reissua, niin tää oli vähän niinku sellainen muuttuja, joka sai mut lähteä sitten kanootilla liikkeelle. Et jos tonne haluu Rautujärvelle kävelle mennä, niin tää pitäisi ylittää jalan. Ja ei tää nyt mikään hirveän iso ole, mutta kyllä tää aika syvä on ja iso kivenmurikka, jotka on ihan levässä, niin ei kyllä olisi kovin kiva tätä jalan ylittää rinkkaselässä. Ehkä tästä saattaisi päästä jotenkin just, mutta ei kyllä huvita. Ollaan tässä Kyynelijärven ja Sorstijärvien välisellä kannaksella. Mulla on tässä tällainen pieni tavaroiden järjestämistuokio menossa. Jätän osan tavaroista tässä kohtaa pois, kun tulee niin monta kanto-osuutta, niin ei huvita ihan kaikkea kantaa mukana. Aurinko alkaa olla tuolla pikkuhiljaa horisontin takana ja sen takia ajattelin, että jätetään nyt tämän päivän osalta tämä homma tähän näin. Pääsin tonne Ahvenlammen rantaa, eli vielä Ahvenlampi olisi päästä päähän melottavana huomenna ja sitten yksi ylitys, sellainen 500 metriä Rautujärvellä. Ihan ei päästy perille sinne, minne piti päästä, mutta ihan tyytyväinen on silti tähänkin etenemiseen. Aikamoinen matka oli tänään, vaikka ei päästykään määränpäähän. Olisinko me joku 4 kertaa kantanut kanoottia vai 5. Huomenna olisi sitten 1 jäljellä.
Mutta tosi mukavaa ollut tehdä tässä ruokaa ja istuu vähän tulien ääressä. Mä oon huomannut tässä sellaista, että sitä aina miettii, että miten pääsee helpoiten johonkin paikkaan. Mä en nyt tiedä, että oliko tää mun tapa tulla kanootilla tonne Rautujärvelle niin helpoin vai olisiko se ollut helpompaa kävellä sieltä Kyynelvuonnosta. Mutta ehkä se pointti onkin se, että se on jopa parempi, jos se ei ole kaikista helpoin tapa. Et musta tuntuu, että just tänään on sen takia niin mukava istuskella tässä, koska on vähän niin kuin nähnyt vaivaa ja raatanut tuolla. Tästä kuivatusta kananmunasta on tullut aika mun vakiojuttu näin reissuilla. Se ei sellaisena ole hirveän hyvää, mutta kun se maustaa hyvin, nytkin mä laitoin karrimaustetta ja vähän tabaskoa, niin maistuu musta tosi hyvin. Tänään on tällainen pilvinen, suhteellisen tyyni päivä tulossa. Ainoa suunnitelma on oikeastaan soutaa ton Ahvenlammen yli ja sitten kantaa tavarat tonne Rautujärvelle. Toi kantaminen tulee olemaan rankka, kun se on reilu 500 metriä ja sitten on korkeuseroa kanssa jonkun verran siinä, niin pitää syödä kunnolla, että jaksaa sen huitasta. Siellä se Rautujärvi näkyy jo viimeiset metrit pois alta, niin ollaan perillä. Sitten vaan haetaan rinkka vielä tuolta, se jäi tonne matkan varteen. Sitten ettiin leiripaikkaa ja kahvia lounastauko sen jälkeen. Otin tosiaan leiripaikaksi tällaisen saaren tästä aika keskeltä järveä. Laitoin teltan pystyyn ja laitoin kamiinankin tohon noin, kun oli aika vilponen jotenkin tuuli, kun tulin tähän. Huomaa kyllä vähän ehkä energiatasoista, että on 2-3 päivää reissattu tässä. Et
Ei ole ehkä ihan 100%. Tämä on selvästi ollut suosittu kalastuskohde tai varmaan pilkkikohde luulisin. Täällä on tosi paljon kaikkia vanhoja nuotiopaikkoja ja kaadettuja puita ja tällaisia, mistä näkyy, että täällä on niinku oltu. Tää ilta onkin mennyt pitkälti aika rennoissa tunnelmissa, että olen vähän tutkinut tätä saarta ja kävin vähän poimiin marjoja ja ajattelin nyt tehdä tässä vähän illallista. Ja reseptinä olisi shakshuka. Tässä on pikherneitä, paprikaa, tomaattipyreitä, fetajuustoa ja sitten sen kanssa kuskusia ja hummusta. Jälkkäriksi mä ajattelin tehdä tällaisen letun, mihin tulee sitten farinsokerista ja kookosmaito tai kookoskermajauheesta sellainen kinuski. Ja sitten siihen vielä vähän marjoja päälle. Lettu voisi olla vähän parempi, tää jotenkin ei paistunut ihan kunnolla, mutta muuten todella hyvää. Sopii tää kinuski tosi hyvin tän kirpeen puolukon kanssa. Saaren itäpuolella olisi sellainen vähän syvempi kohta. Mä valitsin tän ihan sitä varten, että tässä voisi periaatteessa pystyä kalastamaan ihan tästä saarestakin. Käydään se testaa ekana ennen kuin lähdetään pidemmälle. Mepsiä aluksi testiin.
Saari on kerran nyt kierretty ympäri ja ei ainakaan toistaiseksi ollut mitään havaintoja. Mä ajattelin tässä varmaan vielä jonkun aikaa tästä saaren rantaa ja sitten syön lounaa ja lähden sitten kanootilla etsiä vähän muita paikkoja. Sitten pitäisi vaan päättää, että mitäs sitä syötäisiin. Päätin tehdä tällaista karria. Tässä on karritahna kuivattuna, sitten vähän kaffirimelehtiä ja chiliä. Sitten tulee riisinuudelia ja sitten kookoskermajauhetta ja härkis näitä paloja. Vai mitä nämä on? Jotain kuivattuja härkisjuttuja. Teltas sen verran lämmin, että piti tulla tähän ulos syömään. On kyllä uskomattomia kelejä. Tää Rautujärvellä on ihan tällaista niin kuin kirkasta vettä. Tällaista sinisen oloista kirkasta. Tai turkoosia. Kokeillaanpa kuin syvä tässä on. Mä annan upota, kuinka pitkälle menee. Nyt se osui pohjaa. Just meni toi kuitu siinä 20 metriä. Tässä voi olla sellainen. Tulin tällaisen kivikon laitaan. Tässä tosi nopeasti syvenee vesi ja näyttää mun mielestä sellaiselta paikalta, että tässä voisi olla jotain kaloja. Heitellään tässä nyt jonkun aikaa ja katsotaan. Täällä saa aika varovasti liikkua. Täällä on tällaisia pesukoneen kokoisia kivenlohkareita. Ei ollut mitään kalahavaintoja tässä paikassa. Joko tunnin verran tai ylikin mä heittelin, mutta eipä näy. Mä käyn koittaa tossa vielä yhden lahden tonne itään, niin sitten sen jälkeen tää päivä voisi olla paketissa, kun se on tsekattu.
Eipä lähetäkään vielä tästä mihinkään. Just äsken oli raututus ihan rannassa. Se tuli niinku tuolta sivusta ja sitten mun viehe tuli tuolta suoraan edestä. Sitten se näki sen, se yritti ottaa siihen kiinni, mutta se ei niinku saanut siitä kiinni. Se ei ollut hirveän iso, mutta olisi se kelvannut kuitenkin. Jatketaan tässä vielä jonkun aikaa. Ei sitä tiedä, vaikka täältä tärppäisi. Todella hieno ilta kyllä. Pitää olla iloinen, että saa täällä ylipäätänsä olla ja viettää aikaa syyskuun loppupuolella tällaisessa kelissä. Kello alkaa olla kohta 6:30 ja pitää lähteä takaisin melot tonne leiriin päin. Aika työmaa on ollut tää kalastus tänään. Ei ole mitään tulosta, vaikka 4 tuntia kohta on kalasteltu. Mutta on kyllä ollut ihan mukavaa silti. Ja tässä just mietin, että kyllä mä niinku enemmän tästä tykkään kuin siitä Norjan meiningistä. Kun mä olin siellä joku kuukausi takaperin siellä Norjassa ja kuvasin sieltäkin sitä videoa. Ja olin siellä jossain tunturilammella ja suurin piirtein joka heitto oli kala kiinni, niin ei siinä oikein ollut mitään järkeä. On kyllä mukava päästä taas tänne kaminan lämpöön, on aivan poikki päivästä. Mä oon miettinyt vähän loppureissun osalta sellaista, että kalastelisin vielä huomenna tässä ja sitten tiistaina ylihuomenna niin tekisi ehkä reissun tonne läheisille Ylänkö-alueelle. Kävis kattoo siellä vähän maisemia ja siellä on pari lampeakin, mitä vois koittaa kalastella. Sitten parin päivän päästä lähtisi tekemään paluumatkaa. Mutta eipä siinä. Pitää mennä varmaan nukkumaan tästä, niin jaksaa taas huomenna kalastella. Hyvää yötä. Aamu onkin tänään aika kolea ja vettä ripsuttelee. Vähän tekisi mieli vaan laittaa kaminaan tuli ja hengailla täällä teltassa. Mutta ei se auta, ei se rautu silleen nouse sieltä järvestä itekseen. Mä tein tossa illalla valmiiksi jo puuron. Laitoin siihen vähän mangososetta ja annoin se hautua yön yli. Nyt sit vaan kahvia lämmittämään tätä koleaa aamua. Piti tulla vähän jalottelee ja muutenkin tuohon rantaan heittelee. Katoin, että tässä on jonkun kanootti jäänyt. Olisi mielenkiintoista tietää, että kuka tänne jättää näitä veneitä. Tuolla oli yksi soutuvenekin tuolla järven toisessa päässä.
Mukavaa tälleen syksyllä, kun ei nää voitkaan sulaa ihan hirveän pahasti. Säilyy ihan hyvin tälleen viikon reissuajan voi. Ja oikeastaan juustokin säilyy mun mielestä. Ainakin tällainen vähän ikäännytetty juusto. Ei mitä ehkä tänne mitään Oltermannia ottaisi. Jos mentäis 100 vuotta taaksepäin ja mä olisin saamelainen ammattikalastaja täällä Inarissa, niin voisi olla, että olisin työtön aika nopeasti. Tällä mun kalastusmenestyksellä ei pidettäisi itteensä tai perhettä hengissä muutamaa päivää pidempään. Siinä on aina oma haasteensa löytää hyvä rantautumispaikka tällaisessa louhikossa. Ei tästä hommasta tunnu tulevan mitään, niin ajattelin nyt sitten sellaista varasuunnitelmaa, että käytös koittaa tuollaisen pienemmän lammen. Se on tästä Rautujärvestä joku 400 metriä. Niin mä melon tonne järven toisen päähän ja sitten siitä käppäilen. En mä tiedä, onko sielläkään mitään, mutta ihan niin kuin jotain tekemistä ajattelin tälle loppuillalle, niin käydään siellä nyt pyörähtää. On kyllä niin vätsärimäistä, inarimaista kiviröykkiöä. Satoja metrejä. Auts, onpas kuuma. Joo, huomenta. Sellaisia vähän harmillisia
uutisia tuli tälle aamulle, että katoin ton säätiedotuksen ja nyt on tiistai ja mun oli tarkoitus ajaa kotiin sunnuntaina. Oho, toi vähän tulee liikaa valoa. Laitetaanpa vähän. Niin, tarkoitus oli ajaa kotiin sunnuntaina. Varmaan se niinku paluumelonta, matkamelonta olisi sitten osunut siihen torstai, perjantai, lauantai akselille. No, Ilmatieteen laitos on antanut perjantaille tuulivaroituksen, eli jotain niinku yli 10-15 metriä sekunnissa tuulta. Sama torstaina, tai ei ole varoitusta, mutta on niinku tosi kovaa tuulta luvattu. Periaatteessa torstai, perjantai ja lauantai on kaikki aika melontakelvottomia päiviä, että ei pysty oikein tekemään matkaa. Niin nyt mulla on tässä tiistai, keskiviikko oikeastaan sellaiset päivät, joina mahdollisesti pystyy meloa. Keskiviikollekin taisi olla 7 metriä vai 6 metriä sekunnissa. Sekin on niinku ihan liikaa ja se puskee tuolta vastaan kun on tuonne länteen menossa, niin pitää lähteä tästä kyllä valitettavasti takaisin autolle meloa tänään ja niin pitkälle mennään kuin keritään, mutta ei missään nimessä tietenkään autolle päästä. Tästä on niin kuin 50 kilsaa matkaa ja sitten on noita kanto-osuuksia, niin jos pääsis kanto-osuudet ja sitten vaikka sinne niin kuin kyynellä vuoron toiselle puolelle tavallaan, että pahimmat seläylitykset, niin mä olisin siihen jo ihan tyytyväinen. Mut joo, aamupalat ja tavaroiden pakkaus ja sit vaan täyttä vauhtia kohti länttä. Just pääsin tähän Kyynelijärven reunalle. Viimeinen ylitys tästä vielä, sitten ollaan Kyynelijärvellä ja sen jälkeen ei tulekaan sit mitään ylityksiä, jos mä lasken sen puron siitä. Jos en laske, niin sit se pitää vielä kantaa, mutta avovesimelonta olisi sit loppuaika. Säätiedotus ei ole muuttunut mihinkään, että vieläkin näyttää ihan samalta, melko ikävältä vastatuulelta. Mä syön tässä nyt kunnon tuhdin lounaan ja sit lähden jatkaa matkaa. Aluksi vähäsen matkaa Kyynelijärveen ja sitten Inarijärveen. Sitten ollaan Kyynelijärven ja Äälisjärven, Inarijärven välisellä purolla. Ajattelin nyt vaan meloa tän läpi. Tässä on ehkä yksi sellainen virtakohta, mutta muuten aika lepponen pikkupuro. Siinä on yksi kivi, minkä mä muistan, että pitää kiertää tuosta vasemmalta. Muuten mä luulen, että siinä ei ole oikein mitään, mihin voi osua. Vähän mentiin kivien päältä, mutta oli niin liukasta tossa, kun oli noita leviä, niin ei ollut mitään ongelmaa siinä. Sitten jatkuu taas hirveä vastatuulimelonta. Jos jotain positiivista pitää hakea, niin on ainakin suora vastatuuli eikä sivuvastainen. Se sivuvastainen on kaikista pahimmin mielestä. Inarijärvelle oltaisiin päästy ja
Täällä onkin ihan kunnon aallot. Vähän isommat kuin missä mä haluaisin meloa. Koitan tässä mennä rantoja pitkin mahdollisimman paljon, niin vähän turvallisempaa olisi. Jos yöllä on hyvä keli, niin harkitsen vahvasti, että meloisin yöllä myös. Koska tällaisessa kelissä, puhumattakaan tästä huonommassa kelissä, niin ei oikein tule mitään matkanteosta. Seitsemän kilsaa olisi takana tätä avovesimelontaa nyt. Keli on parantunut huomattavasti siitä, mitä se äsken oli. Nyt on ehkä muutama metri sekunnissa enää tätä tuulta, niin pääsee tästä jatkaa vielä aika monta tuntia. Kello on 6 ja aurinkohan laskee tuossa 1,5 tunnin päästä. Mutta senkin jälkeen on vielä valosaa kuitenkin vielä ehkä tunnin verran. Ja siitäkin eteenpäin vielä näkee kyllä aika hyvin ja riippuu tietty tästä yön pilvisyydestä, että miten täällä valo riittää. Nyt on täyskuu ja se valaisee kyllä tosi hyvin. Pitää vähän katsoa mihin asti tässä jaksaa vetää. Ja myös pitää tsekkaa se huomisaamun säätiedotus, että pääseekö huomenna sitten melomaan vai ei. Matkaa olisi taitettu 15,3 kilsaa puron jälkeen. Eli yhteensä varmaan 25. Jos vielä sellaisen 50 kilsaa jaksaisi, niin sitten olisi huomiselle aika sellainen turvallinen matka. Matka edelleenkin jatkuu. Pääsin jo sinne päämäärään, mihin piti päästä, mutta sitten tuumi, että meillä on tästä saman tien aika lähelle autoa, koska täällä on tällä hetkellä aika tyyni keli. Tosi helppo meloa. Huomenna aamulla sitten taas alkaa tuuleen, niin mieluummin mä otan nyt näitä kilometrejä, kun sitten aamusta tuuleen. Lisäsin äsken vaatetta alakroppaa ja otin hanskat käteen. Täällä on varmaan jossain muutama asteen tienoilla lämpötila. Vielä olisi sellainen 10 suurin piirtein autolle. En mä ihan sinne asti varmaan melon, mutta ehkä tässä vielä jonkun matkaa. Sitten lähden telttää pystyyn ja pääsen huomenna ennen kovia myrskytuulia pois täältä. Mutta musta tuntuu, että tässä ei enää tämän kummempaa videomateriaalia tule kuvattua, niin tässä kohtaa kiitos, että katsoit videon ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Moro!